Ja sä oot ollut täällä Tokmannin aamujonossa jo ilmeisesti aikasi. Juu, kyllä. Mihin aikaan tulit? Siinä heti 5 jälkeen oltiin täällä. Mikä sut sai lähtemään jonottamaan? Hulluus. Onko sä Tokmannin vakioasiakkaita? Tulee siellä aika useasti käytyä. Mitä tuotteita haet Tokmannilta? Vähän riippuu tarpeen mukaan. Onko sä normaalistikin tämmönen jonottajatyyppi? Elikkä... No, en todellakaan, että tää oli vaan tämmönen kaverin kanssa yhtäkkiä näin päähän pinttymään, että lähdetäänpä jonottaa Tokmannin avajaisia. Töistä suoraan tänne näin. Ihan semmonen hullu päähän pisto vaan keskellä yötä töissä ollessa kaverin kanssa puhelimessa puhuttiin, että lähdetäänpä aamustiin jonottamaan piruuttaa. Miten on aika kulunut? Ihan mukavasti on kulunut keskustellessa kaiken näköisiä juttuja ja musiikkia kuunnellessa. Miten oot varustautunut tähän jonossaoloon? No, kahvia on mukana ja vettä ja energiajuomaa hiukan, että on yövuoron jälkeen jaksanut tässä istuskella. Oliko tää ilmanen ämpäri se, mikä sai nyt sitten lähteä jonoon? Ei se kyllä se ollut, että ihan vaan tää hullu idea, että lähdetään tänne jonottamaan. Että ei ole ikänä ennen tullut mihinkään jonotettua, niin nyt sitten päätettiin lähteä. Kiitos. Mennäänkö mitään? Joo. Paikalle. Tytöt käsi silmissä. Iäkkäitä ihmisiä esitellään.